Hello, hello, mites kuuluu? Ollaan täällä Mansalla tänään. Tässä näette meillä Nikin nukkumassa. Hyvin poika nukkuu. Otetaan vähän äänitallennetta kuorsauksesta. This is a documentary about the boy who likes to play. His days include a lot of weed smoking and playing of this game. And he really wants to become professional one day. So Nick, yes. How long have you been playing this game? 8 years and a couple of months. 8 years in a couple of months. And a couple of months. So how is the game going right now? Yeah, I'm good, but my team fucking sucks so much, man. I'm getting so pissed off. But your team sucks. Yeah, they're really bad right now. But I'm playing support, so I can't really do too much. It's not my fault, they suck. Your stats are 1, 2, 4. I'm support, man. I'm support. 4 is good. So if you're support, the stats don't matter. Woo! Sairas tämä meno. Tässä on hyvä laaja tuosta puhelimesta. Niin. Se parempi kamera kuin tässä aina. Wow. Hello, Kristin. Hello, Ilari. How are you doing today? Good. I'm going to gym. Hello. Don't feel me. Ah, we. Ah. Oops. Somewhere ahead. Balo. Hey. Hi. Hi. I'm Ilari. Ilari. Mansions, and this morning I'm gonna roll as a joint. And after that, we are going to a gym sesh with Christian. With me? We're gonna do a lot of biceps, bench press, and squats. Mm-hmm. Ooh! So it's leg day. Yeah. Haha. Welcome to Egypt. Mm-hmm. Now we go to the pyramid? To the area now? No, we are going to eat. Thank you. Okay. Oh. Okay. Okay, yeah. Okay. Very good. Aww. Wait, good picture, good photograph. Hello. Mr. Camel. Ja la calambas. Hoppa. Hoppa, hoppa. Drop off. Good guy. Ooh, hello. Getting closer. Look at these shoes. Nice shoes. Pretty good shoes. A monkey. Yksinäisyys. Sitä meillä on aamupalana. Siellä on kiivi, avokado, bansko. Portable blender. Täältä löytyy
Seitan pitä silloin. Niin se vaan tyttöystävä jätti. Otti ja lähti. Lähti Ruotsiin, otti ja lähti. Tuonne noin lensi. Tuonne noin. Joo. Tässä on kuulkaas meikän uusi gimbal. Mekki löytyy. Gimbali toimii hyvin. Kännykkä toimii. Tulevana kamerana. Pocophone. 4K Ultra HD. Tosi hyvä laatuissa aikaa tuolla. Sieltä löytyy potkulauta. €4 Kiina iPodit. Mä laitan linkin tuohon deskiin, jos joku tahtoo tilata vastaan. Stoppi. Tässä kerran könyisin tässä kohtaa. Vaan toi skootteri, tää normivauhti tällä on 25 kilsaa tunnissa maksimissaan. Ja samalla tossa on vähän vähemmän vääntöä yleensä, mutta mä häkkäröin se silleen, että täällä pystyi kulkemaan 4-5 maksimissaan. Ja sitten sillä oli puoli tämmönen vääntöä, se vaan akku kuluu nopeampaa, mutta se saa tuota, tää on niin vanha modeli, että tässä ei oo esto noille. Se pystyy Bluetoothilla suoraan häkkäröön, niin mulla hajosi toi tanko, lähti siis vain vauhissa irti ja olin joku pari viikkoa ihan rampa, mutta nyt se on fiksattu ja laitoin vähän säätöjä pienemmälle. Nyt tää menee 3-5 maksi ja tää on tosi smoothia ja että mä oon myymässä tätä, mutta mä oon tosi harmittaa kyllä tää on viimeisen päälle lait, ei auta. Mennään duuniin. Pari potkua ja menossa. Laajakuva kirkosta. Tervetuloa duuniin. 3 minuuttia aikaa sisäänkirjautua. Siitä on mies kunnossa. Kohti ja kohon. Missä minä olen? Kuka minä olen? Mä se kyllä saa paljon. Sitä ei ensin saa näin. Kyllä. Oh, guys. It's the Karinko. Kohon, Magic.